Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaista ehdottoman oikeat mielipiteet. Tän viikon alussa TE-toimiston nettisivulla julkaistiin työhakuilmoitus, jossa Lopella sijaitseva Vetoperuna Oy etti työhön sipulin kuoria. Aiheesta on nyt käyty reilu vuorokauden ajan keskustelua, joka typistää oikein hienosti ne perustavanlaatuiset ongelmat, joiden takia Suomi-laiva on painumassa hitaasti, mutta tasaisen varmasti pinnan alle. Ilmeisesti monen mielestä sipulin kuoreminen on sellainen työ, että siitä joutaakin tulla ylimielisten besserwisserien häpäisemäksi sosiaalisessa mediassa. Ensimmäinen ongelma on se, että kun joku tarjoaa työpaikkaa tässä meidän maassa, niin työilmoituksessa kerrottuun työn kuvaan ja palkkaan tyytymättömiä ulkopuolisia vittuilijoita kyllä ilmoittautuu sankoin joukoin, mutta työntekijöitä taas ei. Suomessa edelleen enemmistölle tuntuu olevan täysin käsittämätön ajatus se, että työntekijä tietäisikin itselleen sopivan palkkatason saati, että kukkaan pystyisi nauttimaan urakkaluonteisesta autonomisesta työstä, jossa omalla työpanoksella pystyy suoraan vaikuttamaan omiin tuloihin. Päinvastoin. Suomessa kuvitellaan, että itse päättämillään ehoilla vapaaehtoisesti työsuhteeseen alkava työntekijä on riistokapitalistin kyykyttämä tahdoton orja, eikä suinkaan itsenäisiä ja valistuneita päätöksiä elämässään tekevää oma onnensa seppä. Ainoiksi ratkaisuksi tähän ongelmaan esitetään sitä viisautta, joka on herra hissillä hilattu Hakaniemen saunatiloihin, sikailee veronmaksajan selkänaasta riistetyillä verottomilla ja piilotettuun kirjanpitoon kätketyillä rahoilla. Koska eihän suomalaisesta koululaitoksesta nyt millään voi valmistua ihmisiä, jotka kykenis ihan itse laskeen työpanokselle sopiva hinna, saati sitten päättää millaista työtä on sopivaa tehdä joutumatta kysymään lupaa joltain AY-politrukilta. Miksi helvetissä tässä maassa yritetään maalata matalan koulutustason suorittavasta työstä jotain häpeä rangaistusta ihmisille? Mä ainakin eläisin mieluummin sellaisessa Suomessa, missä ihmiset opetettais olleen ylpeitä omasta työstä. Ja Suomessa, missä kannustettais ihmisiä pyrkii aina tekemään parhaansa, oli se työ mikä hyvänsä. Jos tässä maassa ihmiset keskittyis kehittyen työssään paremmiksi sillä samalla vimmalla, millä täällä keksitään leimata milloin mikäkin työ paskaduuniksi tai ilikutaan kaikkia, jotka ei istu kaiken maailman vieraisiin pöytiin huutelijoiden ahtaisen maailmankuvaan, niin meillä ei ois mitään talousnotkausta koskaan täällä ollutkaan. Ja kun kohta on kuitenkin joku neropatti lässyttämässä, että no menisikö ite kuoriin sipuleita 20 sentillä per kilo, niin vastaus on, että jos mä olisin työtö eikä mulla olisi tietoa tai toivoa itselläni sopivammasta työstä, niin totta munassa menisin! Joo, eihän se oo kiva myydä taloa ja muuttaa kauemmas omista sosiaalisista verkostoista, mutta mä oon muuttanut töitten takia mantereelta toiselle ja takaisin. Joten mä uskoisin pärjääväni Lopella veittikourassa aivan mainiosti. Toki aina voi kysyä, että miksi ihmeessä sillä Lopella halutaan kuoria sipulit käsin, eikä sillä koneella, joka on netissä nyt myynnissä, mutta mitä väliä silläkään on? Jos asiakkaat haluaa käsin kuorittuja sipuleita ja sillä tavalla yritykselle jää parempi kate, niin sittenhän se on sama kuoria sipulit käsin. Että jos nää et siis oo keksimässä sipulinkuorintakonetta, joka tuottaa samaa laatua kuin käsin kuorimalla, niin täällä ei yksinkertaisesti ole mitään nähtävää. Hajautukaa! Jos jaksat katella tänne asti, niin oletettavasti resonoi jollain tavalla, hyvässä tai pahassa. Jos näin on, niin muista ehdottomasti painaa tuosta alta peukkua ylös tai alaspäin. Muista jakaa sosiaalisessa mediassa, muista ehdottomasti tilata tää kanava ja tuu jatkaa juttelua vaikka Facebookin puolella. Teille, jotka ette aio jakaa tätä videota sosiaalisessa mediassa, onkin varattu vähän epämiellyttävämpi yllätys, joten do it! Videotaan!